Se on moro. Jälleen kerran ollaan tässä TH10-uppimissarjassa ja pikkasen mulla venähti, oli tossa yövuoro ja sen jälkeen mä nukuin pari tuntia, kun poika herätteli mua ja sitten mä olin koko loppupäivän pojan kanssa ja mä olin niin tsippi, että mä en jaksanut tehdä tätä uusinta videoa, mutta nyt se tehdään. Tässä on nyt ehkä noin vuorokauden kaikki seissy, mutta ei se haittaa. Lähdetään katsomaan näitä kommentteja ja valitaan sieltä taas yksi tuttuun tyyliin. Eli Käpy Pekka, minerit auki, Labras Bowlerit kakkoslevulle. Niin joo, tässä on mineritkin. Hetkinen, eikö sinne? Niin ei, ysillä on minerita. Eli mun pitäisi tehdä ne normaali labrakki, kun nämä normaali parakitkin sieltä tuon darkkiparakkien lisäksi. Bowlerit kakkoslevulle, Army Camp 8-levelille, Inferno uppiin ja Trappeja uppiin. Aika hyvä hei. Kenwood, jonakin päivänä mä pääsen tonne. Sitten täällä on kyselty jotain hyökkäyksistä. Sitten täällä oli Boomanilla oli aika hyvä kommentti. Eli voisit käyttää oma järkeä, ettei laita labraa tyhjäksi, kun tuhlaat vaan aikaa siinä. Mä tiedän. Mutta mulla on kolme muutakin kylää. Mulla on valtavasti kaikkia siviilipuolen hommia. Mulla on harjoittelumenus 35 tuntia viikossa. Sitten mulla on toi yksi työpaikka, mihin mä teen silloin tällöin keikkaa. Sitten mulla on pari pientä raksatyömaata, jonne mun pitäisi mennä jaksaa mennä tekemään ne loppuun. Sitten meillä on 204-neliöinen omakotitalo. Sitten mulla on perhe, johon on hyperaktiivinen yksi mukula. Se on saanut diagnoosin siitä. Sitten mulla on koulu, täyspäiväinen opiskelija. Mä teen sinne nyt sitä harjoittelua, että ja sitten mulla on kaikkea muuta. Sitten mä käyn punttisalilla vähintään 4 kertaa viikkoon. Ja sitten tosiaan tää Classy plus tää YouTube. Että mä jätän ton labran todellakin tyhjäksi. Että mä en sitä jaksa niinku. Tää on ihan sopiva tempo tällainen, että kerran viikkoon ehkä mun pitää farmata noi säiliöt täyteen ja tehdä video. Niin se on ihan sopiva tahti tähän hommaan. Että toivottavasti Boomanille ja monelle muullekin selventi, että miksi mä teen tän näin. Että mä mietin pitkään tätä videosarjaa, että miten mä tän teen ilman, ettei mun tarvitse stressata. Ja tää on hyvin stressitön tahti. Pistä kahdella raksalla herot, sitten labraan kolemit, sitten inferno uppiin, georuppaan cannoni. Sitä mä en tiedä, pystyykö mä georuppaan kerta. Sehän vaatii, että tuolla Builder's Baseissa on riittävällä tasolla se cannoni siellä. Mä en tiedä ihan tarkkaan. Se oli Master MC Login juttu. Ihan hyvä. Sitten on joku Jesku vastannut, että uppaa hogit. Sitten Johannekselle ei kuulu äänet. Ok. Samuli, kiitoksia. Toke, mukavaa katsottavaa. Hienoa duunia, jotain erilaista. Kyllä, Malppi. Malppi ei laittanut mitään kommenttia. Harmi. Malpilla oli aivan superhyvät nämä edelliset kommentit. Kerä CC tyhjäksi darkista, pistä AQ uppiin. Muuten CC:hen ei ollut kertynyt tällä kertaa niin paljon tavaraa, mitä noilla edellisillä kerroilla. Mulla oli koko ajan sotanappi vihreällä, mutta Finrescue Forces ei sodittu. Ja se jäi sen takia vähän vajaaksi, mutta kaikki muut säiliöt on ihan täynnä. CC tyhjäksi darkista, pistä AQ uppiin, Labrassa golemit uppiin. Okei, kaikki haluaa golemit uppiin. Pistä kolmien jälkeen, pistä drakonituppi. Aha, okei. Okay. Raksa, X-Bovi, pihan, kaikki, wallringit, 11 muureihin, okei. Okay. Kakkosraksa, bomb tower pihan, ok. Kolmosraksa, eka arsu tower ja cannon pihan, sitten double cannon uppin. Onko siellä vissiin on se tuplakanuuna, hei. Mä en ole edes kattonut, okei, okay, no. Rune of Goldia käytetään tarpeessa. Army Camp, Labran haste ja Book of Spell, sen jälkeen keilat uppiin. Okei. Kiitoksia. Tää oli aika hyvä. Tää meni vähän ohi ehkä ton täällä alimpana oli tämä Käpy Pekka. Silloin oli hyvä kans tää. Mä tykkäsin, mutta tää meni uppiin, tää token kommentti. Ei token kommentti, kun tämän kona. Hetkinen, luinko mä token kommenttia ollenkaan? En muuten lukenut. Mutta tää Kona Heikkilän kommentti oli tähän mennessä paras.
Mutta luetaanpa Token kommentti. Tätä mä, mitähän mä oikein sählään? Vieläkin vähän tälleen niin kuin yövuoromoodi päällä. Upaa, kun tee valmis kirjalla, osta uusi Xbox, osta Canon ja Arsutorni, defut uppanne vaikka level 4 asti, toi olisi ihan hyvä juttu. Rakentaja potien kanssa, osta uusi Giant Bombi ja uppaa se, ok. Elixirillä toinen armikämpi uppiin, uppa paraksi, riittääköhän ellut, oho, uppa Arsutorni. Labrasta jo jotain darkia uppiin, johon varaa. Okei, tossa annettiin vähän vapaat kädet, vaikka sen, minkä koet tärkeäksi. Mä pitäisin tätä Konan kommenttia edelleen tässä kärkivetona. Sitten on Tatu. Tatu on kommentoinut monet kerrat. Laita Labrasta freespelli ja vedä se kirjalla. Sen jälkeen laita toinen levu freesillä ja käytä taas kirja. Aha. Jonka jälkeen Labras on tilaa ja laita bowlerit uppiin. Tää oli aika hieno idea. Builderilla vedät tuplatykki kehitykseen, kaikki haluaa tuplatykkiin, sen jälkeen kollektat Clan Castlen ja laitat kullalla toinen Infernon kehitykseen. Ellut armikämppiin, lootit linnan taas ja toinen kämppi, jos pystyy, jos ei riitä, niin baraks tai dark baraks, okei. Wallringit muureihin ja ylijäämärahalla päivität uusia muureja niin paljon kuin mahdollista. Sen jälkeen Rune of Gold ja Bovi-päivitykseen. Hei, tämä meni kärkeen. Tässä oli niinku hyvät setit. Sitten katsotaan Laahatin. Eli Tatu Bilström, osaa ruottia lukea, on tällä hetkellä kärkimenois. Oletuksen resut täynnä, kyllä. Kaikki raksat vapaana, kyllä. Ja treasury täynnä, ei, sori. Aku kirjalla, uusi bovi pihaan, baraksi tuppiin, uudet rakennelmat Builder Bossinin kanssa ylöspäin, okei, joo. Uudet muurit tasolle 4 tai 5. Tässä vaiheessa oletuksena, että kaksi raksaa vapaana, darkia 60 kultaa, noin 4 milliä, elluu 4 milliä. Aloita arsutornien uppiminen, treasure tyhjäksi ja toinen dark paraksi uppiin. Tämän jälkeen oletuksena, että ellua 100-500, kultaa 7 milli, darkki 80. Lapra on myrkky, skeletospelli. Myrkky ensisijaisesti. Tääkin oli aika hyvä. Apua. Nyt on ruvennut tulemaan hyviä kommentteja, niin kuin mä en oikein tiedä. Mä tykkään tosta Tatun jutusta vielä. Siinä oli aika hyvin niinku... No, en mä nyt voi väittää, että äsken oli huonosti laitettu. Täällä haetaan klaaniin porukkaa. Niko Kumpulainen. Mitä täällä on vastailtu? Tää meni tarkistettaviin tää viesti. Jostain ihmeen syystä, kun mulla on niinku sellainen spam-filteri, niin tää oli mennyt jostain syystä sinne, vaikkei tässä niinku mitään dirty words ei oo eikä mitään muutakaan. Eka builderi, parakki uppiin, toka builderi, josta tuli Cannoni, Arsutorni, sitten kun valmiita, niin kämppi uppiin. Tää on hienoa, että te olette löytänyt ton kämpin tuolta. Kolmas builderi, Wall of Ringit. Aha, sieltä tulee viestejä. Wall of... Mistä me tuli? Kolmas builderi, käytä Wall Ringit ja osta uusi X-Bovi. Jos on, tai laita vanha Bovi uppiin. Neljäs builderi, linna uppiin. Mikä linna? Siis Clan Castle vai mikä? Viides builderi, toinen X-Bovi uppiin, jos kolditee. Tää oli vähän sekava. Miksi oot noin harmaa? Kato, mä vastasin tähän. Säädöt oli ihan päin peetä, ne on vieläkin päin peetä, kun mä katsoin itteni. Mä ihan niinku jostain haudan takaa tullut tähän, mutta tota niin, joo. Mun pitäisi säätää toi kamera, tai mun pitäisi ostaa oikeastaan uusi, että tota niin. Mutta, se oli Tatun kommentti, jonka mukaan tästä lähdetään vetään, että katsotaan mitä saadaan aikaa. Tatu oli tällä kertaa voittaja, kiitoksia kaikille vastanneille. Lähdetään rakentelemaan Tatun kommenttien mukaan. Okei, tervetuloa VoiceOverin pariin. Mulla kävi niin köpelösti, että mulla oli YouTube-video täällä alla pyörimässä, kun mä nauhoittelin tätä videoa, ja mä en kuulu, niin kuin näette, mulla ei ollut kuulokkeita, niin en kuulu, että se pyörii video alla, ja sehän tuli sitten nauhalle ja koko ääniraita piloilla. Mutta tästä lähdettiin uppimaan, eli
Book of Spells, se laavattiin pari kertaa toi Free Spelli, sit laitettiin Bowlerit. Mä nopeutin vielä tän nauhan, kun mä tässä sähelsin niin moneen kertaan, että mä kyllästyin ja laitoin nopeammalle. Sitten upittiin toi kannoni niin kuin käskettiin. Ja sitten mentiin kerran treasurit ylös. Ja tämän jälkeen tuli tiukka paikka. Katsottiin, että haluttiin uppia Inferno Tower, mikä maksukin 6 miljoonaa. Jonka jälkeen mä päätin, että mäpä käyn vetäs yhden pikaisen farmihöökin, että saadaan nyt edes se Inferno tosta menemään. Ja palominilla 300 tonnia kultaa. Superhelppo base. Ei olisi välttämättä tarvinnut kaikkia spellejä laittaa, mutta mä nyt laitoin. Tää on tosiaan tää videon teko on vähän välillä tällaista, että senat menee sakasin herkästi ja sitten menee tosiaan kun säheltää, niin olisi pitänyt pitää kuulokkeita korvilla, niin mä olisin kuullut sen YouTube-videon pyörivän tuolla taustalla, mutta enpä sitten pitänyt ja ääniraita piloilla ja nyt ollaan tässä ja vedetään tuplanopeudella koko juttu läpi. Tuleepa vähän lyhyempi video. Sitten oli Infernoon hillot. Laitettiin se uppiin. Sitten vähän lueskeltiin tekstejä ja katsottiin, että siellä käskettiin armikämpeä uppia. Niihin ei riittänyt ellu. Sitten käskettiin, että upi barracks. Tai dark barracks. Kumpaakaan ei riittänyt. Barrackseihin maksoi 4 miljoonaa, dark barrackseihin 6 miljoonaa. Sitten katsottiin, että otetaanpa elikseerit ylös, mutta sitä ennen me laitan yhden palan aitaa. Loppuja ei saa mihinkään meneen. Otettiin tuo Rune of Elixir. Sitä ei lukenut ohjeessa, mutta sen mä päätin, että mä laitan yhden armikämpin tuota vielä uppiin, niin kuin oli käsketty tavallaan. Mä vaan otin omat oikeudet käteen ja laitoin ton runen tuolta palamaan. Sitten ruvettiin uppiin noita muureja noilla rinkuloilla ja niitähän riitti. Mä oikein yllätyin, näette pian mun ilmeen, että mitä ihmettä, että kuinka paljon niitä on täällä. Että mä tosiaan yllätyin. Mä luulin, että siellä oli ihan vaan muutama noita rinkuloita, mutta niitä oli näköjään täyslaidallinen. Ilmettä ei tullut. Sitten ilmeisesti luki noista loppukullasta, että se pitää laittaa noihin aitoihin ja sitten niitä hierottiin tuonne pikkupaloihin kaikki niin kuin pitääkin, että mitään ei jätetty ja tuli aika työläs homma napotella noin kaikki pikkuhiilut tuonne aitoihin ja näin sinne saatiin viimeinen. Sitten otettiin Rune of Goldi niin kuin tuke oli käskenyt ja sitten sillä runen rahoilla upittiin X-Bovi, joka maksoi 7 miljoonaa. Sitten mä mietin, että mitäs mä nyt teen, ja sitten mä päätin, että mä nyt käytän, kun tuo tuken ohjeessa luki, että kaikki kullat seiniin, niin mä päätin, että mä lyön aivan kaikki resut seiniin, mitä mä pystyn. Ja lopuksi käytän sitten vielä ton viimeisimmän wall ringin, mikä tonne jäi kummittelemaan, niin löin senkin tonne yhteen aitapalaan, niin päästiin kaikista wallringeista eroon. Tämä seuraava Clan Games muuten tuo mukanaan sitten Rune of Dark Elixirin ja tämän Herokruunun, tai Herokirjan, hyvä minä, Herokirjan, ja mulla on yksi Herokirja käytettävissä tuolla, jos mä en ehdi sitä lunastaa palkintosettiä, niin mä käytän sen Herokirjan Queeniin. Varmaan sen verran, että saan Queenin uppiin. Mutta tosiaan tämä video oli tässä. Ja kyllä jäi tähän malliin. Kiitoksia kun katsoitte. Se on moro.